Doris, Katja Kleemola ohjaa Keski-Pohjanmaan koirakiltasta tämä pari. Valmistautuu 48 Aapo, 49 Helmi, 50 Hero, 51 Neppu, 52 Stella. Nyt on sen verran paljon intoa tuolla Dorisella, että meinaa rimat ropsia alas, mutta tiukkaa ohjausta nyt sitten vaan. Doriksen jälkeen siis vauhtiin pääsee lyhytkarvainen puolanipaimenkoira Aapo ja Henna Suo. Valmistautuu 49 Helmi, 50 Hero, 51 Neptun, 52 Stella. Ja näin